juossut vessassa. Eikä lajit ole muuttunut. Muistaaks sä juu reitin? Hei, älkää nyt vielä Ja niin lähtee liikkeelle formari kävely. Huomatkaa, nämä naisten käsissä olevat punnukset painavat 60 kiloa kappale. Kukahan kaikista miehistä muistaa kantaa edes 60 kiloa? Ei niinkään helposti, ja hyvin ovat vahvoja ja hyvin kääntää. Vauhtia lisää käsketään, ja Leinenbergin naispuolinen seppähän siinä tulee kädessä. Marika Riento, ja tulee vahvasti. Ja toi, noita kun pudottelee tuohon tyyliin, niin saadaan hakea lisää näitä pönttyröitä. Välillä voi joutua laskemaankin ja siellä vielä Merituuli tarvitsee apua. Auttakaa häntä vahvasti mukana, että hän jaksaa perille asti. Vahvasti vauhtia vaan tuohon. Marika Riento tuli todellakin vauhdikkaasti tässä. Auttakaa, nyt tarvitaan yleisön kannustusta. Hyvää aikaa on vielä tässä on nimittäin. Aika rajoitus on päästävä perille ajoissa. Ja kyllähän tulee ja yli vielä. Ja yli. Suonenvirta lähetti kilpailijan, että kuka on vauhti. Huomatkaa, 60 kiloa per käsi. Ja nyt tuntuu siitä, että tuossa Kati Luoto on ottanut hienoja. Kirsi Järvikään ei ole pahemmin jäänyt. Kummatkin tulee. Aivan kaamea vauhtia tulee perille, noin 25 sekuntia ja osia, ja ei jää paljon myöskään, Kati Luoto. Ja yleisö heti alusta lähtien mukaan. Saatte kannustaa aivan vapaasti, antakaa vetää oikein kunnolla, sillä se kiinnostaa naisia entistä kovempaan. Nyt näyttää, että Tiina Mustiala on himmun verran kärjessä, puolisen kielen mittaa yhtään enempää. Ja siellä sitten nuo öljypöntöt kierretään ja takaisin. Muistakaa tämä matka siis mitattuna 70, sanoisin siinä väärin. 68.30. Laskin tuosta askelpareista, Tiina Mustialan rytmi säilyy. Ja tulee, Mustiala tuli perille ja kyllä takula tuntui. Alaspää ottaa nyt vähän perittelyä käsille.
Ei auta muuta kuin yhdestään vaan kiinni kiinni ja veto perille. Aikaa 90 sekuntia. Vielä on 55 vasta mennyt. Tulee hyvä aika. Paina perille. Paina, paina, paina. Ja tuli. Ja niin lähtevät Marlin pötkyröiden kanssa naiset siinä Niina Jussanilla. Timpun verran edessä. Heini Mattilalle tuli pieni hipsahdus. Toinen pönttö meinasi lähteä käsistä, mutta hän lähtee. Hän huomatkaa muuten, että Heini Mattila on ylivoimaisesti kevein näistä naisista. Hän on enemmänkin tällaista missityyppiä. Tässä tulee Niina Jumppanen ja hän tulee todella vahvasti, kyllä pääsee perille ja vahvasti tuli. Ja nyt sitten todella siellä joudutaan Heini Mattila pään auttamaan. Kannustakaa Heiniä, että hän pääsee olemaan sekunnin. Hänellä ilmeisesti ote meinaa pitää. No nopeasti nyt sinne magnesiumia, jos tarvitaan. Jos kerran tuomari antaa siihen luvan. Avustaja tulee pitkin laahaavin askelin niin hitaasti, että tuolla pärjää jo kulkukissatkin. Ja vielä Heidi yrittää. Heidi tulee sitkeästi. Ei ole helppo homma tuo. 1.14 vielä on aikaa. 36.90 sekuntia. Kyllä Heidi on nyt tosi kovilla. Ja antakaa voimaa hänelle. Kovalla yleisön kannustuksella saadaan vaikka mitä aikaa. Ensimmäinen minuuttikaan ei ole tietää, mutta kyllä panee koville. No niin, se on hyvä, että siellä on kannustajia. Nousee, nousee. Rauhallisesti. Ja nyt alkaa olla kiire. Vielä ehtii kerran. Ja niin lähtee käyntiin. Ja lisää nousee. Ja kyllä näyttää siltä, että Kati Huodolla on kyllä homma hallussaan, mutta aikaa ei ole paljon mennyt, mutta kyllä kummatkin nostavat yli. Vasta 20 sekuntia kulunut. Hengitä välillä! Nousee, nousee. Aivan yllättävän raju on luodon tahti, kestääkö loppuun asti. Ja nyt on 40 sekuntia kasassa ja vielä on aikaa. Tässä tulee ehdottomasti kovin, luodolla näyttää olevan kyllä kauhea varmuus. Ja niin hyvin nostaa vieressä myöskin tässä valkopaitainen Kirsi Järvi.